etsimään ateita autamaan. Tervehdys vaan kaikille ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään on sitten tilanne, missä minä olen yksin liikenteessä ja menen käymään tuolla metsässä katsomassa mitä sieltä löytyy. Ollaan hyvin lähellä sitä paikkaa, se on noin kilometri tuohon suuntaan, mistä silloin viime vuoden loppupuolella löysin sen linnun rengastusrenkaan. Mutta joo, sehän on tietysti sattuman kaupalla sinne päätynyt. Mutta lähdetäänpä katsomaan mitä metsästä löytyy. Tervetuloa mukaan! Jotakin rautaa siellä on. Jaha. Tasainen on. En tiedä oisko jonkunlaisesta viilasta. Ollaan tosiaan tämmöisen kallion päällä tässä. Viilaa minä veikkaisin. Joo, siihen äskeiseen liittyen, niin sittenhän samasta montusta löytyi 5 kappaletta tämmöisiä metallin paloja. Se äskiäkin alkaa jo. Tuo on vähän tämmönen paksumpi, mutta todennäköisesti nämä ovat ainakin joskus olleet yhtä, mutta mikä se on? En tiedä. Tämähän mä löysin ensimmäisenä, mä epäilin, että se on viila, mutta ei taida olla. No, jatketaan etsintöjä. Mikähän rautamötikkä tämä on. No ei osaa sanoa kyllä. Joku rautajuttu se on. Kyllä siinä jotakin rautaa on. Täältähän nyt löytyy tämmöisiä erikoisia. On hyvin erikoisen näköisiä. Mistähän nämä mahtaa olla? Nämä on kuitenkin kaikki löytynyt aika tämmöiseltä pieneltä alueelta. Kallion päältä. Taas mentiin pari metriä eteenpäin. Ja rautahan siellä on. Siinä. Ja taas tämmönen se. No tämä ei oo enää
Tämä on nyt selkeästi... Näkyykö se auringossa paremmin? Tämä on selkeästi nyt pala jostakin. No niin, tähän pitää tätä aluetta nyt tässä tutkia vähän tarkemmin ja ottaa kaikki nämä ylös, että liittyykö nämä palat jotenkin toisiinsa. Nyt on semmonen hyvin epätyypillinen 8990 ja metsässä kun ollaan, niin se voi olla jotakin parempaa, mutta se voi olla myös ehkä alumiiniakin. No mikä se tämä? On kyllä niin erikoisen näköinen. Joo, se antaa sen äänen. On kyllä erikoisen näköinen pötkylä. Mutta jonkunlainen alumiinikuori tuossa on ympärillä. Ei havaittavissa tekstiä. En tiedä kyllä yhtään mikä tämä on tai on ollut. Sitten oltaisiin tämmöisen kallion jyrkänteellä pudotusta 7-8 metriä. Ei hypätä sinne vaan ei aivan puhas ääni oo, mutta semmoista 80 antelee siihen, niin tarkistetaan mikä siellä on. No niin, oishan se pitänyt arvata semmosilla alueilla kun ollaan. Näitä. Kiväärihylsy. Siinä on voimakas rautasignaali. Siinä on tuommoinen jämerämmän mallinen rautanaula. Sitten on taas metsään tuommoinen vähän epätyypillisempi 89 ID. Mutta löytöhän ei ole taas sitten ollenkaan metsää mitenkään epätyypillinen, eli haulikon hylsyn kantaosa. Siinähän iskurin jälki näkyy ja milloinhan lie kuti on lähtenyt. Seiska 3.
onkohan se kiväärihylsy? Se vois kyllä siihenkin passata. No sehän se on. Ne antaa yleensä kyllä vähän korkeampaa, susta 88 yhtä, mutta se oli nyt 73 se. ...79, eli nyt ollaan niiden kiväärihylsyjen ID-lukemissa. Näin. Pikkuhiljaa on alkanut oppiin tähänkin. Se pikkusen sinne röpöttää, mutta antaa kuitenkin semmoisen yllättävän hyvän tasaisen ID ja kirkas. Niin ei sitä oikein voi jättää kaivamatta, mutta ei se mitään. Saadaan nyt nämäkin ainakin tältä luonnosta pois. No niin, 3 tuntia, vähän vajaa on täällä metsässä seikkailtu. Katsotaan tähän loppuun vielä näitä. Mitä sitä tuli vastaan? Siinä oli rautanaulaa, haulikohylsyä. Sitten en tiedä mikä tämä on. Alkon korkkia tietysti pitää löytyä. Niin, korvessa ei ollakaan, ettei yhtä korkkia löydy. 246 kiväärihylsyä. Mutta tämä oli erikoinen tämä. Nämähän löytyi semmoiselta pieneltä alueelta. Jotenkin ne varmasti liittyy toisiinsa. Tämähän mä löysin ensin ja mä rupesin kuvittelemaan, että tämä on viila, mutta ei se oo viila. Laittakaahan kommenttia, mikä tämmönen kokonaisuus on voinut olla. Tuossa on aika isokin on tuommoinen pala ja tuokin on tuommoinen katkelma. Mutta joo, semmoset löydöt tällä kertaa. Ei mitenkään maagisia, mutta tietysti tämä kokonaisuus kiinnostaa kyllä, että mikä siinä on kyseessä. Joo, lämminkinhän täällä alkaa olla. Pipo alkaa olla jo ehkä vähän liikaa ja samoin hupparilämpöä on varmaan semmonen 18 astetta. Mutta kiitoksia kun olit jälleen mukana. Jos metallietsintä kiinnostaa ja erityisesti tämä meidän touhu, niin pistä ihmeessä kanava tilaukseen. Kommentoi mitä nuo rautametikat on, mikä se olisi voinut olla. Tykkää videosta ja näin edespäin. Kiitoksia kaikille ja se on ensi kertaa. Moi moi! Jos tykkäät videosta tästä, yläpeukkua sille pistä. Ja jos ei